Onko ruoka-aika? Voi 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 voi. Hirveä nälkä. Missä ihmettelä? Mihin sä viet ne ulos? Mä vien itse koppiin. Joo, niin joo, sinne niin saa koppiin. No niin, menkää tänne näin. Ei huomaa sitä. Kauhea ahma. Niin, tässä on nyt yksi, niin ne olisi varmaan niin vain rauhallisen, kun nyt on kauhean kilpailu. Kyllä, lähtikin pois, niin kuin syödä kaiken.